No niin, oikein hyvää huomenta kaikille ja on ilo olla täällä tänään. Tämä on meidän toinen sote-kierrospäivä. Maanantaina lähdettiin liikkeelle sekä etelästä että pohjoisesta ja tänään sitten toista kertaa tämän Helsingin ja Rovaniemen jälkeen ollaan reissussa ja nyt keskitytään sitten keskeisempään Suomeen, eli lähdetään täältä aamulla liikkeelle ja ollaan iltapäivällä myös Tampereella. 10 osa käyttää 90%. 1/20 osa käyttää 80% rahoituksesta. Ja niin se on. Tämä on kehittynyt sairaudenhoitojärjestelmäksi, vaikka me nimitetään tätä sosiaali- ja terveydenhuolloksi. Eli sairaat hoidetaan. Ja kun te katsotte tuota sairaudenhoitoa, niin tuon piirakan tai tuon kiekon keskeltä menee tuollainen katkoviiva, eli siellä sisällä on tuollainen katkoviiva, joka on mediaani kulu erikoissairaanhoidon järjestämisestä. Ja sen kiekon yli menee pitkä vano tuollaisia toisiinsa sitoutuneita vaaleita lenkkejä. Siinä kuvataan sairaanhoitopiirejä ja nuo valkoiset pallurat, jotka siellä on, siinä on meidän sairaanhoitopiirien kulut koskien erikoissairaanhoito. Jos te katsotte sitä, niin huomaatte, että ne on kuitenkin suht lähellä toisiaan. Noi vaaleat pallurat tuossa. Eli niin vasemmalla kuin tuolla oikealla puolella, niin ne pallurat on kuitenkin aika lähellä toisiaan. Siis kustannuita täältä alhaalta, mistä paljon puhutaan, niin tuossa vaaleen sinisellä 5 ja 6 välissä, niin kyllä ne lähtee jo aika nopeasti ne erilaiset. Jos me katsotaan esimerkiksi kotihoitoa tuolla ylhäällä, kello 11 oranssia, niin näette, että variaatiota alkaa olla aika paljon. Ja jos lähes 43% suomalaiset pääsee, mikä vaivaa muita? 19,1 miljardia. Haluaisin kaikki mahdolliset eurot tähän lisää miettiä, että miten me tämä kakku järjestetään mahdollisimman tehokkaalla tavalla sillä omalla alueella. Täällä ei aina mietitä ensimmäiseksi, kuka järjestää puolen asioita, ja sen jälkeen on tie poikki, joka suuntaa ajatellaan, että siinä on semmoinen lasinen panssari. Ja te on aivan oma juttu, että siitä läpi ei mennä, koska on aivan oma juttu. Ja siinä on samanlainen panssari, ja siitä on turha puskea läpi. Kyllä nykyaikainen ihminen ei mieti integroidaan nämä palvelut toisiinsa niin, että ihminen ei edes mieti, että onko hän lähtenyt perustasolta liikkeelle ja päätynyt sinne kuuluisalle erityistasolle, vaan hän ajattelee, että hän kulkee tässä matkalla niin, että hän tulee hoidetuksi. Me saamme myöskin sosiaali- ja terveydenhuollon kritiikkiä siitä, että kyllä sä vastaanotolle voit päästä. 43% pääsee viikossa. Ja onhan sitten sitä, että toisessa päässä niin voi mennä viikkoja. Kun olet päässyt vastaanotolle, se ei vielä tarkoita, että tulee hoidetuksi. Ja järjestelmämme yksi vahvimpia lapsuksia on se, että me ajattelemme, että on halvempaa lapua porukka johonkin odottamaan. Se kertoo siitä, että täällä on otettu omiin käsiin nämä asiat. Ja sen takia se, että te jatkossakin menestytte nimenomaan niillä vahvuuksilla, joita teillä on ollut, niin vaatii sitä, että me joudumme miettimään myös sosiaali- ja terveydenhuollon rakenteellista uudistusta juuri siltä kannalta, että siinä on joku iso idea. Vahva järjestäjä pystyy järjestämään palvelut yhdestä paikasta, yhdeltä luukulta. Eri alojen ammattilaiset, moniammatilliset toimijat toimii etulinjassa. Että siinä sitä sitten oli aikalaisen tiiliskiven verran. Kiitos kaikille ja käydään keskustelua.